Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tällä videolla otetaan käsittelyyn koko tämän vuoden 2020 lopun kuumin aihe, eli SSEn haaste Ripple-yhtiötä kohtaan, joka sitten myös on suoraan heijastunut XRP-tokenin. Eli tästä on nyt puhuttu kovasti jo tuosta jouluaatosta lähtien, mutta aihetta ei ole käsitelty joululomien vuoksi Bitcoin-keskus.comissa eikä täällä YouTube-kanavalla. Nyt sitä siis käsitellään ja käydään vähän läpi näitä, mistä tämä oikein on tullut ja mistä on kyse. Sanotaan pakollinen disclaimer myös tähän videoon, että muistetaan, että kyseessä ei ole sijoitusneuvo, vaan jokainen aina käyttää tätä informaatiota kuten parhaaksi näkee. Ja päätät sitten sijoittaa XRP-tokenin tai ei, niin tässä nyt pyritään antamaan sellaista puolueetonta informaatiota ja ymmärrystä tästä koko. Yhtiötä koskeva oikeudenkäynti tai haaste oikeuteen. Tuli ilmi tuossa hieman ennen joulua. Tässä näkyy XRP-tokenin kurssi. Pudotus niin sanotusti fell from a cliff. Ja aina tuonne 25 sentin tienolla. Eli käytännössä voi sanoa, että kurssi romahti 50 prosenttia yhden päivän aikana, kun tämä tapaus tuli julki. Forbes tässä äh, sanailee, että the cryptocurrency trial of the century. Ja se voi hyvinkin sitä olla. Tässä kuvassa näkyy. Jake Clayton, joka on SEC:n pomo. Ja SEC on tässä nyt se entiteetti ä, aidan toisella puolella, joka Ripple-yhtiötä haastaa. Ja SEC on siis Yhdysvaltain markkinoita valvova komissio. Ja arvopaperimarkkinoita käsittävät osakkeet ja kaikki nämä muut ä, tällaiset treidattavat jutut. Ja se mikä on mielenkiintoista, niin. Se ainakin tiedetään, että Jake Layton ei ole lausuntoissa pohjalta mikään kryptovaluutta fani, mutta mielenkiintoista on se, että Jake Laytonin aikakausi sen pomona päättyi tuossa 2020 vuoden loppun. Ja jotkut ovat sitten spekuloineet sitä, että miksi Jake Layton sitten heitti tällaisen niin vieheen järveen ja koukun vesille, vaikka mies sitten itse poistuu niin sanotusti keittiön kautta ulos ja sitten ja hänen seuraajansa ottaa tämän jutun haltuunsa. No, aika näyttää, oliko tässä sitten jonkinnäköisiä tiettyjä motiveja Jake Laytonilla saada tämä tarina ulos juuri ennen vuodenvaihdetta vai ei. Mutta mistä nyt sitten on oikein kyse? Elikkä äh, englanniksi puhutaan tällaisesta termistä kuin security, ja suomennos on siitä arvopaperi. Ja security on Yhdysvaltain markkinoilla tämä on siitä tärkeä termi, koska ä, jos kyseessä on arvopaperi, eli kuten kaikki sanotaan osakkeet ovat, niin sitten niitä voidaan, niitä koskevat hyvin tällaiset tarkat pykälät ja sitten paikat, missä niitä voidaan treidata, niin ne täytyy olla sitten ä, hyväksyttyjä ja rekisteröityjä tietyllä tavalla ja kryptovaluuttapörsit eivät tällaisia ole. Ja nyt on sitten käyty keskustelua viime vuosina, oikeastaan 2017 lähtien, kun kryptovaluuttojen ää, tämä vallankumous kumo, lähti, sanotaan todenteolla liikkeelle. Toki se lähti aikaisemmin, mutta kryptovaluuttoissa kryptovaluutat tulivat mainstreamiin ja alkoivat tulla instituutioiden sijoituskohteiksi ja futuuria lanseerattiin ja muuta. Niin sitten tätä rajavetoa, että ovatko kryptovaluutat nyt sitten tällainen security eli arvopaperi vai ei. Vai ovatko ne valuutta, tai sitten puhutaan commodity, Ö, eli vähän niin kuin kulta tai hopea. Ja Bitcoin ja Ethereum on näistä suurista kryptovaluutoista aiemmin, jo tuossa pari vuotta sitten, kun oli 2019, niin on todettu, että ne eivät tätä arvopaperin määritelmää täytä. Mutta sitten kaikki muut, käytännössähän SEC on jahdannut jokaista suurta ICOta, joka tuossa edellisessä boomissa oli, Esimerkiksi viime vuonna EOS maksoi isot sakot ja joksenkin jokainen ICO on järjestänyt, on rikkonut jotenkin pykäliä. Siellä on kymmenistä miljoonista yleensä puhuttu sakoissa sitten, mitä on makseltu. Ja yksi keskustelu on sitten ollut tässä nyt se, että onko XRP, eli tämän Ripple-yhtiön luoma to lanseeraama token, onko se security, eli arvopaperi. Ja Tähän käytetään tähän arvopaperin määritelmään tällaista vanhaa Howie-testiä, ja tämähän on, ei nyt taida olla ihan sata vuotta, mutta joka tapauksessa jostain tuota 1900-luvun alkupuolta oleva. Ja tätä on, moni on kritisoinut sitä, että tämä ei enää nykyään pidä paikkansa, mutta Howie-test on siitä mielenkiintoinen, että siinä on neljä tällaista kohtaa, mitkä täytyy tulla täyteen, että kyseinen assetti on arvopaperi ja investment of dollar, Common Enterprise, Expectation of Profit, kaikki nämä kolme käytännössä tulevat täyteen jokaiselta kryptovaluutalta, eli ähm, dollareita täytyy käyttää, in, in dollareita vaihdetaan äh, tähän assettiin, Common Enterprise tarkoittaa sitä, että sen hinta on kaikille sama, sitä treidataan pörsseissä globaalisti, ja Expectation of Profit, no jokainen, joka ostaa yhtään kryptovaluuttaa, odottaa sen kurssin nousevan, mutta tämä viimeinen, Kohta on se, mikä on nyt erottanut esimerkiksi, että miksi Bitcoin tai Ethereum eivät ole. Eli voidaan sanoa, että jos se on riittävän desentralisoitu, eikä siellä taustalla ole tällaista, että tämä expectation of profit, eli, eli tuotto-odotus, se ei tule tällaisen yhden keskitetyn promotorin tai tahon kautta. Ja tämä on nyt juuri se, mikä, minkä vuoksi sitten Ripple-yhtiö on tämän haasteen kohteena, koska tässä nyt sitten kiistellään siitä, että onko tämän esim. XRP-tokenin kurssin tämä Expectation of Profit, niin peräisin sitten Ripple-yhtiön toiminnoista. Ja sitten tämä SSC on julkaissut 71-sivuisen dokumentin, se pdf löytyy, jos haluatte googlettaa esimerkiksi SSC-Ripple-dokumentin, se löytyy helposti. Ja siinä sitten SSC käy läpi sitä muun muassa, miten miten sijoittajilla on ollut selkeästi odotus. Ja kyllähän se on uutisoitukin monesti, miten on ollut selkeä odotus siitä, että esimerkiksi Ripple solmi jotakin pankkisopimuksia ja se sitten tulee nostamaan XRP-tokenin kurssia ja niin edelleen. Eli tämä on nyt tässä taustalla. En lähde tässä nyt käymään kaikkia noita SSN syytteitä läpi, mistä Ripple syytään, koska aikanaan tästä nyt sitten julkaistaan myös Toinen näkemys, eli kun yleensä oikeusvaltiossa on tapana, niin ei julisteta ketään syylliseksi ennen kuin asia on sitten oikeudessa käsitelty. Mutta se, mikä sijoittaa nyt kannattaa mielestäni tästä keisistä ymmärtää, on se, että tosiaan tämä on tuota Ripple-yhtiötä ja sen toimaria Brad Garlinghouse ja sitten perustaja Chris ja kohtaan. Ja homman juttu on nyt se, että Tämä kaksikko on tiennyt tästä asiasta jo pidemmän aikaa. Itse asiassa tuolta vuodesta 2019 lähtien, että tällainen SCC-haaste on tulossa. Ja heillä ei ole mitään aikomustakaan sopia tätä keissiä. Eli tämä lainaus on Brad Garlinghausen jutusta. Chris and I had the option to settle separately. We could do that and it would all be behind us. Not happening. That's how confident Chris and I are that we are right. Eli Ripple näillä syytetyillä ei ole mitään aikomustakaan pistää tehdä mitään sovintoa. Ja tosiaan katsotaan tästä lyhyt pätkä, eli Well, there sure is. And we got to dive into the SEC's actual complaint to find out what that is. And it comes in the section called tolling agreements. So first, what is a tolling agreement? Well, it's a legal tool of which entities like XRP can use, businesses, and enterprises to delay a lawsuit to possibly come to an agreement before the lawsuit is filed. And as we can see, the tolling agreements went from April 1st, 2019, all the way to December 24th, 2020. So for one and a half years, Ripple has known about this lawsuit and has been delaying it through tolling agreements, which are used to settle but they're not settling. It. Eli kuten tässäkin näkyy, niin tosiaan uh, prosessi on jo alkanut pidemmän aikaa sitten, ja minkä takia nämä sitten eivät vaan sano, että ok, me maksetaan ja, ja homma olisi sillä ohi, niin syy voi olla tässä. So we got to back up to the batch of projects who went down in 2019. Enigma. They decided to settle with the SEC in early 2020. They had to return the funds to the ICO investors through a claims process. Pay a 500k penalty, but also the kicker. Register their ENG tokens as a security. That's exactly what the SEC wanted Ripple to do. Like ENG, return the funds to those who have been burned. Pay the penalty, but also register XRP as a security. Eli tässä on nyt todennäköisesti se syy, en itse ole mikään lakiasiantuntija, enkä todellakaan äh, ole ihan sataprosenttisesti lukenut edes sitä 71 vuotta dokumenttia läpi, mutta tässä haiskahtaa juuri se, että kuten tässä videolla käytin läpi, eli mikä oli tuon äh, Case Enigman tapaus, niin joka oli vastaavan käsittelyn äh, kohteena, niin SEC olisi tosiaan Todennäköisesti SCC:n vaatimuksena on se, että sitten tuosta XRP:stä se luokiteltaisiin arvopaperiksi, mikä käytännössä sitten tappaisi sen, koska sen sitten reidaus loppuisi kryptovaluutta pörssistä ja niin edelleen. Eli se olisi kuolin isku. Eli todennäköisesti, jos nyt yrittää loogisesti päätellä, että miksi tätä ei ole niin kuin puolentoista vuoden aikana sovittu, niin todennäköisesti tuo vaatimus on se. Eli nyt, nyt sitten voi ajatella, että. Ripplen johtohammot näkevät, että okei se on sitten sama, että jos hävitään oikeudessa, niin mi mi mitä ei, ei ehkä sitä oikeudenkäynnissä ei sitten ole tavallaan mitään hävittävää heidän näkökulmastaan, koska jos sopiminen tarkoittaisi äh, tuollaista iskua sitten XRPlle. Ja mitä nyt sitten tapahtuu käytännössä seuraavaksi? Niin tässä on tuore uutinen, eli on tällainen pre-trial on määrätty helmikuun 22. päivä, ja tämä on viimeinen etappi ymmärtääkseni nyt sille. Että sitten Ripple, nämä johtohahmot, voisivat sitten sopia tämän asian ilman, että se menee sitten oikeudenkäyntiin. Ja nyt jos tosiaan mietitään, mitä tuossa äskeiselläkin videolla oli, no Tolling Agreements vuodesta 2019 lähtien, niin tuntuisi aika epätodennäköiseltä, että nyt sitten tässä päästään jonkinnäköisen sopuun. Eli nyt tämä on siis tosiaan se tilanne. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa XRP-sijoittajien kannalta? tosiaan kurssi on nyt sitten romahdellut aika paljon. Ja tähän tapaukseen liittyy vielä paljon kaikkia yksityiskohtia. Esimerkiksi yksi, yksi mielenkiintoinen on se, että nyt mikä on ollut viime vuosina esillä kovasti MoneyGram, josta Ripple omisti osan, onkin tullut nyt sitten julkisuuteen tässä MoneyGramin virallinen lausunto, että hei huomme emme käytäkään tätä ODL-platformia. Ja nyt sitten tuleeko tällaisia muita vastaavia kytköksiä lisää. Ja nyt sitten mikä on tärkeää, niin lähes kaikissa amerikkalaispörssissä on sitten xrp jonkin jonkinnäköinen suspend tehty. Osassa se on, koskee vain amerikkalaisia asiakkaita, mutta voi olla sitten, että oikeudenkäynnin tai muun, josta tulee jotakin uutisia, niin sitten tämä XRP poistuu listoilta vakavastikin. Ja toistaiseksi muualla maailmassa sitä ei ole luokiteltu arvopaperiksi, mutta tietysti tässä on nyt vähän taustalla se, että tämä Yhdysvaltain politiikka, sillä on varmasti aikamoisia vaikutuksia myös globalisti, ja kyllähän tällä on ehdottomasti, kuten tuosta kurssistakin näkyy, niin on negatiivisia vaikutuksia ollut jo nyt ilman, että edes oikeudenkäynti on alkanut. Eli tässä on nyt paljon, paljon kaiken näköistä meneillään, ja mikä on todella huono juttu XRP kannalta, mitä sijoittajan nyt sitten pitäisi miettiä. Itse olen... Näissä altcoin videoissa mitä olen tehnyt täällä kesken YouTube-kanavalla, olen jokaisessa sanonut, että en ole itse XRP-fani, ja en yleensä, enkä nyt mitenkään, että vo, juuri XRPtä olisi mikään XRP-hater, vaan yleensä tämän luokan, jossa puhutaan, että rooli on toimia globaalina valuuttana, koska mielestäni siinä on, on juuri se heikko, heikko pohja XRP, Litecoin, Bitcoin Cash ja kaikki tällaista vastaavat, pohja sille, että mihin sitä oikeasti tarvitaan, kuka sitä, koska ei ole sellaista, sellaista globaalia käyttökohdetta, kukaan ei mene kaupasta ostamaan maitoa XRPllä. Ja Ripplen tapauksessa nyt ovat sitten ollut nämä pankit, mutta nyt tuleeko tuossa SCC-dokumentissa on paljon juttua että todellisuudessa mitään käyttöä ei oikeastaan olekaan, että Ripple on lähinnä maksanut sitten tietylle tahoille ole muka käyttää sitä. Ja en nyt mene niihin tarkemmin, Ripple vastaa varmasti näihin syytöksiin sitten aikanaan, mutta ää, joka tapauksessa tilanne ei siis näytä hyvältä, se on aivan ehdottomasti sanottava. Ja itse näkisin kyllä tämän keisin niin, että markkinoilla on tuhansia, tuhansia, tuhansia ja tuhansia, tuhansia sijoituskohteita, niin minkä vuoksi sitten haluaisin ottaa riskin tällaisen tokenin kanssa, koska et, kukaan ei tiedä mitä esimerkiksi huomenna tulee jotakin uutisia joka voi sitten pudottaa kurssia 50 prosenttia, toki kuten tässäkin näkyy, täällä on ollut jo jonkinmoisia loikkia, 10 prosenttien hyppäyksiä, mutta en, en, en itse vaan, ainakin jos olet sellainen tavissijoittaja, joka ei nyt muutenkaan markkinoita hirveästi seuraa, niin en kyllä näe, näin minkä takia esimerkiksi Bitcoinilla ja Ethereumilla on aivan älyttömät, aivan älyttömän hyvät fundamentit ja loistava vuosinäkymä, niin minkä takia esimerkiksi sitten sen rahan haluaisi laittaa xrp kun on, on tällaisia, millä on oikeasti hyvätkin fundamentit, tavallaan kaikki palikat on kunnossa loistavalle kurssinouselle. Eli XRP ja nämä muutkin kolikot, joilla ei ole mitään selkeää, ei ole steikkausta ja sellaista selkeää kysyntää sillä taustalla, kuten sanon tuossa edellisessä altcoin-sijoitusvideossa, niin ne ovat hyvin spekulatiivisia sijoituskohteita. Ja nyt sitten tietysti XRP vielä sitäkin enemmän. Eli oma suositukseni olisi, että. En, ei, ei, ainakaan kenenkään kokemattoman kannata hypätä mukaan. Tässä on tietysti, jos, jos uskoo sitten, että Ripple aikanaan tästä oikeudenkäynnistä no, tulee kuiville jaloille, niin se tietysti tarkoittaisi varmasti kunnolla boostia tuolla XRPlle, mutta jos tuosta nyt ei helmikuussa saada mitään sopua aikaan, niin kannattaa varautua sitten siihen, että tällainen oikeudenkäynti voi hyvinkin venyä vaikka sanotaan vuoden päivät, ja siinä ehtii sitten tulla paljon negatiivista uutista eetteriin, ja samaan aikaan sitten todennäköisesti, jos esimerkiksi Bitcoinin bullrani jatkuu, niin siellä tulee sitten muilla kryptovaluutoilla vaikka miten paljon keulimista, niin kannattaa miettiä sitä sijoitusta sitten, että mitkä ovat ne vaihtoehtoiset sijoitukset ja vaihtoehtoiset riskit Eli tämä on oma mielipiteeni nyt tämän hetken tiedolla tästä Ripple XRP-keissistä.